Sanotaan, että alkoholi palaa elimistössä, mutta oikeimmin sanottuna pitäisi puhua ehkä alkoholin hapettumisesta. Puhekielessä palaminen on kuitenkin hyvin lähellä todellisuutta. Tämä etyylialkoholin aineenvaihdunta keskittyy meidän kehossa maksaan, jossa maksan tuottava entsyymi tosiaan hapettaa kehoon kertyneen etanolin ja näin pyrkii poistamaan sen verenkierrosta. Tuo maksantuottama enzymi on nimeltään alkoholidehydrogenaasi, joka katalysoi alkoholien hajoamista. Etanoli hajoaa asetaadehydiksi, mutta kyseinen enzymi hajottaa myös muita elimistön alkoholeja. Osa näistä aineenvaihduntatuotteista on keholle tärkeitä, minkä vuoksi pitkäaikainen häiriö tässä alkoholien aineenvaihdunnassa voi aiheuttaa puutostiloja kehossa. Esimerkiksi ihmisen näkösoluissa on aineita, jotka muodostuvat nimenomaan alkoholiaineen vaihdunnan yhteydessä. Maksan alkoholiiden kapasiteetti on rajallinen ja se pystyy polttamaan keskimäärin vain 0,1 grammaa alkoholia kehopainon kiloa kohden yhdessä tunnissa. Tähän perustuu erilaiset laskelmat siitä, kuinka paljon ihminen voi juoda ennen kuin on liian humalassa auton rattiin tai kuinka pitkään alkoholista selviäminen kestää alkoholiaineen vaihduntaan vaikuttaa kuitenkin myös muut asiat kuin ensyymin ja alkoholin määrä, minkä vuoksi näihin laskelmiin ei voi täysin luottaa. Etanoliainevaihdunnan tuotteena muodostuva asetaldehydi on myrkyllinen aine, joka altistaa muun muassa syövälle. Kyseiselle aineelle yliherkät ihmiset kärsii alkoholin vaikutuksesta enemmän kuin muut. Humalaisia tyypillinen punotus ja sydämen tykytykset ja paha olo on suurilta osin juuri tämän syytä. Kyseisestä aineesta oli muutamassa sitten enemmänkin juttua, kun sitä löydettiin muun muassa jugurteista ja monista oluista. Ainetta muodostuu myös meidän sylkemme bakteereissa, eikä sen pieninä pitoisuuksina ole vaaraksi. Monet aasialaista syntyperää olevat ihmiset on yliherkkiä asetaaldehydille, Noin 40 prosenttia aasialaista perii tämän acetaldehydin yliherkkyyden jommalta kummalta vanhemmaltaan. Suomessa kyseistä yliherkkyyttä tavataan vain hyvin vähän, minkä vuoksi me kestetään alkoholia huomattavasti paremmin kuin aasialaiset ystävämme.